Maaseudun tulevaisuuden kuntavaalitentissä on tänään kanssani puheenjohtaja Anna-Maja Henriksson ruotsalaisesta kansanpuolueesta. Onko Suomessa sopiva määrä kuntia vuonna 2017? No meillä on ihan riittävästi kuntia. Luulen kyllä, että kuntien määrä voisi olla vähän alhaisempikin ja uskon, että vielä saadaan nähdä kyllä kuntaliitoksia. Kulkeeko sote- ja maakuntauudistus oikeaan suuntaan? No tällä hetkellä mielestäni ne kulkee vähän väärään suuntaan. Että olisi hyvä, että kunnat saisivat tulevaisuudessakin hoitaa vanhustenhuollon ja sosiaalihuollon. Se olisi myös kuntalaisten etu, koska siinä on aina lähdettävä siitä paikkakuntakohtaisesta tilanteesta. Ja pitäisi aina muistaa, että kun puhutaan vanhuksista, niin mitä yksinkertaisempi hallinto on, niin myös heille se on parempi. Tulisiko verotusta kiristää vai lieventää, ja jos niin, mitä veroja? No meillä on Suomessa tällä hetkellä aika korkea kokonaisveroaste. Et minä kuulun niihin, jotka haluaisin, että me saisimme työllisyyden nostettua, emmekä veroja. Ja sen takia niin toivon, että me emme tarvitsisi nyt nostaa veroja ei kunnissa, eikä tulevissa maakunnissa, eikä myöskään valtion taloudessa. Miksi kunta ei voisi päättää, mikä on toinen pakollinen opiskeltava vieraskieli koulussa? Meillä on Suomessa kaksi kansalliskieltä, suomi ja ruotsi. Ja kunnat voivat myös päättää, että heillä on laajempi valikoima kieliä lapsille. On hyvä, että oppii jonkun verran myös sitä toista kotimaista. Se avaa ovia myös muihin Pohjoismaihin ja se avaa tulevaisuuden oveja myös työmarkkinoille. Kiitos haastattelusta.